katsotte nyt ensimmäistä Lego-videoa. Minulla on aikaisemmin ollut FIFA-videoita, mutta nyt esittelen teille Lego USA Soldierin toisen maailmansodan ajalta. Hänellä on tällainen ase. Musta varustereppu. Lego, mikä se nyt on, mikä helvetti se nyt on se, no semmoisen lumityypin vaatteet tai tämä paita, ninjago-tyypin kypärä ja sivusta, takaa, toisesta sivusta ja edestä. Kiitos kun katsoitte. Thanks for watching.